Termos, tervetuloa tekniikkaluolaan. Tänään katsotaan, mitä täältä löytyy. Kyseessä on siis OnePlus Nord 2, OnePlusan uusin keskihintaluokan laite. Ja aika messävä sellainen. Otetaan kone paketista pois, katsotaan vähän, että minkälainen laite on kyseessä. Ai niin, ja myös sulla on mahkut voittaa yksi tällainen. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä OnePlusan kanssa. Tervetuloa mukaan videolle. Tervetuloa uuden unboxingin pariin. Tällä kertaa vuorossa OnePlus sellainen. Katsotaan, mitä täältä paketista löytyy. Siinä on kolmet suojakuoret ja sehän meni hyvin. Tässä on itse laite. Noin, vilkaistaanko ensin suojakuoret, minkälaisia sieltä tuli. Tässä on tämmönen hyvinkin, tämä on itse asiassa aika siistin näköinen. Tuommoinen vähän ehkä sarjakuvamainen lähestymistapa. Tykkään kyllä. Seuraava onkin sitten tämmönen vähän liukuvärjetty sellainen. Ja sitten ihan perus Sandstone Black. Oma pitkäaikainen suosikki. Hyvä, mutta lähdetään sitten itse koneesta liikenteeseen. Laite itsessään. Katsotaan ensin, mitä täältä muuta paketista löytyy. Eli täältä ensin löytyy paavisen kotelon sisästä silikooniset suojakuoret ja sitten vähän tämmöistä kirjallista aineistoa. Siellä on turvaoppaita ja pikaoppaita ja sitten tiimi täällä. Pieni viesti OnePlusalta ja Nord-tiimiltä. Hyvä, hyvä. Mutta sitten eteenpäin. Eli täältä löytyy hyvinkin jyhkeän näköinen laturi Warp Charge 65. Eli latausnopeudet on ainakin kunnossa Nordin osalta. Ja tää on nyt sitten tää USB-A päällä oleva laturi ja sitten USB-A USB-C piuha. Pistetäänpäs ne vielä sinne takaisin. Odotteleen. Ja sitten päästään itse laitteen pariin. Eli konetta löytyy tosiaan kolmessa eri värissä. On Grey Sierra, Blue Haze ja Green Wood. Ja tää on nyt sitten tää Blue Haze. Ja muotokieli. Tää on hyvin tuttu tosta 9-sarjasta. Selkeätä sukulaisuussuhdetta. Muutenkin tosi jämäkän tuntunen laite. Siis oikeesti. Jos puhutaan 400 laitteesta, niin tää on oikeesti tosi jämyn tuntunen kone. Kyljestä löytyy tilakytkin, aivan loistavaa, virtapainike ja äänenvoimakkuuspainikkeet. Laitteella on painoa 189 grammaa. Ja tää on oikeesti semmonen mukavan jämäkän tuntunen, niin kuin mä äsken sanoin. Näytön koko on 6,43 tuumaa. Resoluutio 2400x1080 ja kuvasuhde 20:9. 90 Hz virkistystaajuus. Ja AMOLED-näyttö. Hyvältä siis vaikuttaa siinä suhteessa. Ja käyttöjärjestelmänä tässä tosiaan Oxygen OS 11. Eli kameroita kun mietitään, niin täältä löytyy tosiaan 50 megapikselin pääkamera. Sony IMX766, sama mikä tuossa 9-sarjan laajakulmassa on. Ja tämän valovoimaan 1.88 tai aukon koko. Sitten löytyy 8 megapikselin ultralaaja kulma 2.25 aukolla ja sitten tuossa on toi monokamera 2 megapikselin sellainen. Ja tää on ihan mielenkiintoista nähdä, että kuinka tämän suorituskyky sitten piisaa ihan normikäytössä. Ja ainakin se mitä 9-sarjaa on käytellyt, niin kyllähän sillä ihan näppäriä kuvia saa. Ja sitten nyt kun tää on tuossa pääkamera, niin voidaan puhua, että on ihan oikeasti kunnollista kameraa tässä laitteessa. Etukamera löytyy sitten tuolta yläkulmasta. Se on Sony IMX615, 32 megapikselin sellainen. Ja video sitten täällä saa Full HD-tasoisesti tallennettua. Noin, sormenjälkilukija löytyy sitten tästä alaosasta näytöstä. Ja tässä sitä nyt sitten syötellään tuota sormenjälkeä. Se täytyy sanoa, että tästä toi värinämoottori
se antaa tommosen mukavan haptisen palautteen. Se antaa aina pikkusen enemmän tommosta niin kuin, mitenkä mä sanoisin, tulee semmonen kalliimman puhelimen fiilis, kun toi värinä on semmonen ihan jämäkän tuntunen. Eli siinä on OnePlus Nord 2 5G-laite. Ainakin nyt näin ensituntumalta tuntuu todella, todella jämäkän tuntuiselta laitteelta. Ja voisi melkein suoralta sanoa, että tuntuu jopa niin kuin hintaistaan kalliimmalta laitteelta. Esimerkiksi tuo sormenjälki luki, niin toimii todella näpsäkästi, ei mitään. Tästä saa oikeasti niin kuin tosi, tosi hyvän fiiliksen tästä koneesta heti kättelyssä. Mutta otetaan tuossa vielä vähän muutamia tuntemuksia sitten, kun on pikkusen enemmän tätä konetta käpistelty. No nyt konetta on käytelty pikkusen aikaa ja oikeastaan fiilikset on ihan yhtä positiiviset, mitä tuossa unboxingin aikana myös. Tämä antaa todella positiiviset fiilikset kautta linjan tämä laite. Ja niin kuin mä sanoin tuossa unboxingin aikana, niin tästä saa sellaisen hintaansa kalliimman vaikutelman. Tässä on kuitenkin tosi näpsäkkä järjestelmäpiiri. Toi lataus on ihan älyttömän nopea. Se oikeasti vieläkin vähän hätkäyttää, että kuinka hätäinen toi 65-wattinen Warp Charge oikeasti on. Ja lisäksi laitteesta löytyy vielä stereokaiuttimet, mitkä on tässä hintaluokassa tosi hyvä juttu. Ja sitten akun kapasiteetti on kasvanut edeltäjästä aina 4500 mAh asti. Eli akun kestoa on siis todennäköisesti aika mukavasti luvassa ton pikalatauksen lisäksi. Kamerat on pätevät, tossa vähän kuvia, niin näette sitten esimerkkejä. Tämmöistä videota altioi OnePlus Nord 2 etukamera ihan ok valaistuksessa sisätiloissa. Täältä se näyttää ja kuulostaa. Noin, siinä näitte vähän esimerkkiä, että minkä muista jälkeen olla kameralla oikein tekee. Tämän ennakkomyynti alkaa tänään ja jatkuu tästä viikon eteenpäin. Ja varsinainen myynti alkaa sitten 28. tätä kuuta. Ja nyt sitten, jos sä haluat voittaa itsellesi OnePlus Nord 2 puhelimen, niin tuolta videon kuvauksesta löytyy arvontalinkki. Sen kautta pääset osallistumaan. Arvonta-aika on viikko ja sitten arvonnan voittajaan otetaan henkilökohtaisesti yhteyttä sähköpostin välityksellä. Ja OnePlus sitten lähettää voittajalle ton palkinnon. Ei muuta kuin onnea arvontaan. Ja jos tykkäsit videosta, pistä yläpeukkua. Ja ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.